We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy... Not yet. No niin, eli käsiis. Tervetuloa taas seuraamaan Korelin uutta videota. Tämä video käsittelee Evolved Leopard Jaun Glassia, joka on aika vanha glassio, mutta siitä en ole tehnyt vielä videota. Nyt käsittelen sen tässä videon aikana. Mahdollisimman lyhyesti. Ja yksinkertaisesti, että kaikki ymmärtävät. Mutta sitä ennen, tai tuttuun tapaan menen pyörittämään wheelin. Katsotaan, tuleeko sieltä mitään. Todennäköisesti ei. Pyöritetään nyt kuitenkin. Ei tullut mitään. Hyödyllistä ainakaan. No se siitä sitten, olkoon se siellä minun revutsani. Se Fortune potioni sitten. Kuitenkin. Paikka missä harjoittelen. Niin on River. Täällä testaan siis kaikki iskut aina tuohon bossiin, Kurokkiin vai mikä se nyt olikaan. En muista se nimeä, mutta Kurokki se muistaakseni oli. Ja mitkä enhancementsit suosittelen tälle klassille sitten? No, tälle klassille suosittelen. Se on Kuro. Kuitenkin suosittelen tälle lakia. Ase, armori, TFiksi ja sitten kypärä TFiksi ja sitten myös viitä TFiksi. Koska minun mielestäni tämä tarvitsee defensiä ja koska minä olen katsonut netistä tämän mallin pohjan ja uskon, että se on ihan hyvä. Hit-rate on yli 100, joten pitäisi osua melkein joka kerralla, kun lyö vihollista. Ei kuitenkaan aina, mutta melkein joka kerralla. Dexterity on aika iso ja se kannattaa olla tällä klassilla. Mitä sitten ensimmäinen skilli tekee? Tekee 50% damagea, eli todennäköisesti tarkoittaa sitä, että tekee sinun tuosta autoatakista 50% damagea, eli puolet. Ja sitten se antaa tälle pelaajalle, vai oliko se viholliseen tuon kiinin, en muista kumpi, kiin to you, itseäsi. Ja sitten se nostaa crit damagea 5% 12 sekunnin ajaksi. Toinen skilli sitten, tämä damage määräytyy sen mukaan, että kauanko on aikaa enää jäljellä tuossa ennen kuin tämä kiin on lähtenyt. Eli sitä vähemmän aikaa jäljellä, sitä enemmän tekee damagea. Less time means more damage and reduce. Ja sitten tämä vähentää sitä damagea, mitä sä otat, niin 40% 6 sekunnin ajaksi. Tämä skilli tekee moderatetta. Ei jumaa. Ja mulle tuli paikalle. Voi jumaa veisheni. Nyt kävi moka. Voi kävi huono tuuri ja oli jäänyt koutu päälle. Ja nyt täytyy vaihtaa paikkaa. Niin noin, tämä skilli sitten tekee moderate damagea Azoblies Staliikki 18 sekunniksi siis tekee Staliikin laittaa Staliikin 18 sekunniksi ja joka siis vaikuttaa niin, että teet 110% damagea vihollisiin. Tosin netissä lukee, eli AQ-wikissä lukee, että teet 100% damagea, etkä 110. En tiedä, kumpi on pitää paikkansa. Onko siellä vanhaa tietoa vai? Sitä on aika paha alkaa nyt tästä katsomaan, että kumpi pitää paikkansa. 10% on kuitenkin aika vähän. Niin, ja kuitenkin sitten increases crit. Ja sitten se nostaa tätä crit chancea ja crit damagea by additional 7 each. Jokaisen 7%. En tiedä mitä tuo joka tarkoittaa sitten. En ihan ymmärtänyt tuota kyllä. Mutta ei sillä ole merkitystä. Kun te näette sen kompo, mitä mä käytän, niin kaikki on hyvin. Ja sitten viimeinen, eli tärkein skilli kannattaa kehittää rank 5. Slight Heoir. Increases luck state stat haste dodge crit chance and crit damage for 15 seconds, eli nostaa siis luck statsia, hastia, dodgea, crit chancea ja crit damagea 15 sekunniksi, joka on todella tärkeä. Ja passiiviset sitten nostaa hastia 10% ja nostaa crittiä 10%. En muista, onko tällä rank 10 passiivia. Käsittääkseni ei pitäisi olla. Voin olla väärässäkin. No niin, koska eihän, joo. Elikkä siis, minun kombo mitä käytän. Ensinnäkin aloitan tällä.
jonka jälkeen menen tähän. Eli ykkönen, oikeastaan kakkonen, jonka jälkeen vitonen, sen jälkeen nelonen ja sitten kolmonen. Ja sitä rataa. Ja minkä takia teen tämän? No sen takia tietysti, että voin käyttää tätä käytän ensimmäisenä, että aika kuluu ja voin käyttää sitten tätä. Sitten käytän tätä, koska tässä on 15 sekuntia, että tämä kestää 15 sekuntia, tämä vaikutus. Ja tätä sen takia, että tämä kestää 12 sekuntia, tämä vaikutus. Niin se on tietysti järkevämpää käyttää tätä ensimmäisenä, luonnollisesti, koska tässä on enemmän aikaa. Ja sitten viimeisen tätä. Noin, tämä. Yksinkertaista, simplästä. Not that harder. Joo, elikkä. Nyt siis tapaan tämän, ja mahdollisesti jos jaksan, mikä on aika epätodennäköistä, koska tällä ei käsittääkseni ole mitään healing skillia, niin koitan mennä soulumaan Red Dragonin, mutta tällä ei ole mitään healing skillia, joten todennäköisesti voin kuolla. Nyt aloitetaan tästä. Let's go. Kannattaa seurata tätä mittaria, tätä cooldownia. Se voi antaa vähän vihjettä siihen, koska kiinni vaikutus lakkaa. Kiinni vaikutus ehti lakkaamaan todennäköisesti. Siis se antaa suuntaa tämä aika tästä, että koska tämä kiinni. Sitten kun tämä aika loppumaisilla, niin kannattaa käyttää tätä kiinni. Anteeksi, Amharachia, mutta siis tätä kiinni vaikutusta hyödyksensä. Otetaan seuraava sitten. Odotetaan uudestaan. Jonka jälkeen mennään Red Dragonin luokse sitten. Minun mielestä tämä ei ole mikään erityinen klassi. Tietysti tämä ei ole mikään copy-paste klassi muista klasseista. Niin siksi tykkään tästä myös. Tämä on tällainen mukava ajan viettä. Tämän saa sitten Lucky Dayna hankittua. On jotain uudestaan. Kiin. Staliikki. Nyt katsotaan tuota. Tai katsokaa damagea kohta. En tiedä. Tämä ehti kuolemaan. Ja ei täällä ole ketään mitä hakata. No ei se mitään. Jätän tässä siihen. Mennään sitten Red Dragonin luokse. Noin. Red Dragonin luokse menen nyt. Ja siellä minä teurastan lohikäärmeen tuon. Siltä revin silmät päästä. Hukutan sen aivot vereen ja mereen. Näin justiinsa. No jii, siinähän se onkin sitten. Noniin, kimppuu vaan. Tänne vaan. Tänne. Noniin, ajan sen tänne, että näette damaken. Luonnollisesti nyt lähti. Kiin tuli siinä. Slain teoir stalik. Oi, käytin kiinni liian aikaisin. Pikku moka, minun moka. Myönnän. Miten tämä saa sitten manaa, niin se on sitten strike, sitten kun vihollinen iskee suun ja sitten kun sä dodget hyökkäyksen, niin sä saat myös HP:ta. Mutta täällä ei mitään healing skilliä siis. Huomautan siitä. Stalikki tuli siinä. Kiini lähti äsken, käytin vähän myöhässä tuon. Voi. Että kyllä te kohta kiinni näette. Katsokaa tuota vain. Ai, kiinni vaikutus lakkaa varmaan kohta, nyt käytetään. Siinä tuli tonnin damage, se oli kiinni vaikutus. Se ei ole mikään suuri se damage. Ai saa, tekee aika paljon damagea loppujen lopuksi. Ai, kohta sattuu. Ai, se oli kiinni vaikutus kans. Ai, sattuu kohta, nyt kohta sattuu ihan oikeesti. Nyt on, tää ei sopi mihinkään sooloamiseen mun mielestä. Ai, nyt sattuu kyllä älyttömästi, nyt on pakko tehdä. Nyt kuolee ihan justiinsa. Ai, et sä varmaan hakkaa, ai. Joo, en sit tiiä, et. Sitä en sit osaa sanoa muuten, että kannattaisiko tälle ottaa tosiaankin semmonen ase, jossa on isompi tämä range, eli unstable pi. Voisin sitä ihan nyt tässä teidän katsojien luokse testata. Tosin väärällä enhancementsilla, mutta ei sillä enhancementsilla nyt niin kauheasti tässä kohtaa ole väliä. Ei se merkkaa nyt paljon mitään tässä kohtaa loppujen lopuksi, kun ajattelee. Ihan teidän iloksi katsojat nyt katson, että testaan tätä damagea tällä isommalla, kuten näette 0-392.
niin lähdetään sitten tappamaan. Tänne tipu, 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 tänne. Katsotaan hyödyttääkö tämä. Tipu, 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 tänne. No ei tuo kiinni ainakaan auttanut tässä mitään. Tipu, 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 tipu. En tiedä, onko tästä sitten hyötyä vai haittaa. Kimppuu noin siitä sitten. No niin, käytän kiiniä. Just noin. Meinaan kuolla taas varmaan. En tiedä. Lopettais tätä bukaa. No niin, siinä tuli 2K damaakin. Kyllä tästä jotain hyötyä tästä miekasta. Tai sitten mulla oli vaan älyttömän huono tuuri äsken. Mikä on mahdollista myös tietysti. Tämähän on tuuri peliä välillä. Muistakaa se. No. Siitä lähtee niin. Ai ai ai. Kuole nyt. Ah, kiinni ehti lähtemään, harmi. Joko toi on todella huono, tai sitten tota... Mulla on käynyt hyvä tuuri. En tiedä. Aika huono se oli. No kuten huomasin, että tällä miekalla kävi vähän paremmin. Se tuskin sai mua edes hengiltä. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista, mutta... No, en ota sitä selvää nyt. En suosittele teille mitään damakerangia, koska en tiedä, mikä sen on syynä. Että tässä nyt en kuollutkaan. No mutta tämä video taisi sitten olla tässä, ja kiitos katsomisesta. Seuraavassa videossa käsitellään todennäköisesti Lavacaster Classia, mikäli siinä on jotain aihetta käsitellä sitä siihen asti. Eli näkemiin.